Lumiukkolapset, jotka vaihtoivat väriä. Olipa kerran lumiukko äiti. Äiti kävi jääkaapilla katselemassa, että oi voi, siellä ei ole mitään muuta kuin jäätelöä. Minun täytyy lähteä kauppaan. Lapset, minä lähden käymään kaupassa, mutta muistakaa, jääkaapissa on jäätelöä. Jos te syötte sitä jäätelöä, niin te voitte vaihtaa väriä. Siitä ei kannata sitten hämmentyä. Hei hei, mukavaa päivää! Ensimmäisenä tällä lumiukkolapsella tuli nälkä. Se lähti käymään tuolla jääkaapilla katselemassa, että oiskohan siellä jotain syötävää. Siellähän oli sitä äidin puhumaa jäätelöä. Minäpäs maistan sellaista. Tällaisen jäätelön se valitsi. Nam nam nam. Onpa herkullista. Se taitaakin olla mustikan makuista. Wow. Syön sitä vielä vähän lisää. Nam nam. Mutta mitä sitten tapahtuikaan? Siitä lumiukkolapsesta tuli sininen. Seuraavalla lumiukkolapsella tuli vuorostaan nälkä. Käymäs hakemassa jäätelön tuolta jääkaapista. Tämä lumiukko sai tällaisen jäätelön. Oi herkullista, oi että maistuu banaanille. Voi että oli herkullista. Mitä sitten tapahtuikaan? Tästä lumiukkolapsesta tuli keltainen. Seuraava lumiukkolapsi lähti käymään hakemassa jäätelöä jääkaapilta. Minäpäs haluan oikein herkullista jäätelöä. Maistuu mansikalle. Onpas herkullista.